tervetuloa uuteen ohjelmaan Remontti Atlas. Remontti Atlas on remonttiohjelma koko perheelle. Täällä remontoimme, väännämme ja käännämme. Oletko sinäkin halunnut aina remontoida, mutta et osaa, ei hätää. Remontti Atlas opastaa kaikissa kodin remonteissa. Remontti Atlaksessa laulamme, tanssimme, remontoimme, nussimme. Niin kuin koko perhe tekee. Tämän päivän Remontti Atlas jaksossa näytämme kuinka ovi irroitetaan. Näytämme yksinkertaisen oven irroituksen. Monesti viikonlopun aikana perheriidan aikaan isi on saattanut lyödä äidin pään oven läpi, joten sehän täytyy vaihtaa. Ja oven irroituksen voimme tehdä pienen tanssin kerran. Vittu remontti Atlas irrottaa. Näin sujuu oven irroitus. Sitten vaan nostamaan kouraudasta uutta ovea ja äitin päähän vähän sideharsoa, niin kaikki on taas hyvin. Kuka on oven takana? Kuka on oven takana? Tämä oli tämänkertainen remonttiatlasjakso ja ensi kerralla palaamme uuden aiheen kanssa. Hei hei kaikille! Joo, sehän on torstai-ilta ja tässä vähän studiota muuttelin tosi järjestystä. Tavarata vei vähän tästä ylimmästä. Vittu, sitä on se kumma, kun sitä rojua kerittyy. Rojua kerittyy, että minä kolmekassillista vein tästä ylimmästä roipetta kaikkea, kun mulla on elektroniikkaa, vaikka minkä näköistä on. Tuolla vieläkin on kaksi näyttöä on pöydän alle, tuolla on kolme konetta on tuolla nurkassa. Ja sitä on vaan yllättynyt, joskus kun yksin niin kun asun, niin silloin kun muutta, niin on se vittu ihme, miten paljon sitä vaan yhteen vitu yksinkistä tavarata mahtuu. Saatana. Vähän raippasin tuossa muuten samalla vähän tätä järjestystä ja tuohon laito, tuossa kameran takana on vielä tämmönen lisävalo, että tuolla on vähän valloa lisse, niin tuo kamera vaatii kuitenkin sitä valloa ja näin, niin jospa se siitä. Jospa se saatana siitä ruppais lutkujutumaan. Katsottapas tuosta kirjettä. Tähän väliin siellä näkee ja ensimmäisenä kuvaa. Semmonen kuva. Moro, sun videot on hauskeja ja parhaita. Yritin piirtää sun logo, mutta se meni vähän vituus. En mä keksi tähän paljon tekstiä, mutta tuikkaatko tulemaan pari tarjoa jollekin paperille nimmari? Vei. No ei sanota tota nimme, kun ei lukenut, mutta tosiaan kaikille tullosten tarroja näille. Näin, että sitten kun minä tuossa ennen sitä Kuopion miittiä niitä tietän tuossa, niin sitten että tuolla mulla on ne kaikki postit tallessa, ketkä niitä tarroja on halunnut, niin ne suopi niitä sitten ja näin pois. Katsomme vielä toisen kirjeen. Moro, mutta ollaan katsottu sun videota ja ollaan katsottu sun videota jo vähän aikaa. Ne on tosiaan hyviä ja aina niille saa naurua. Laita pari tarrat meille kirjekuori. Älä lopeta videota tekemistä koskaan. Tee nönnönnö ja nönnönnö. Älä sano nimiä lukko, niin silloin ne on nönnönnö. Se on vähän niinku alokas. Alokas nönnönnö sillä. Mikäs tarra tuo? Mikäs se tämmönen on? Tää on varmaan pottukoulu. Tuolla mulla on niinku nuo on niinku tulleet, luetut postit. Tuossa on sitten ne postit, kelle lähtee tarroja. Tuossa on sitten lukemat. Tiellähän on näitä, minähän on tänne seinälle laittanut näitä kaikkea. Näitä panijuttuja ja tiedän on vähän ympäri ämpäri näitä kaiken maailman panituotteita ja siinä on tuo laitettu ja siellä on
Jaakobin piirustukset on siellä ja... Siinähän on sitten taustalla, tuossa näkyy minun entinen koira. Entisestä koirasta kuva, se on kanssa hiilellä piirretty. Hiilellä muotokuva siitä. Laitetaan tuo kuva tuonne. Sinne taakse laitettiin se. Kyllä, siellä on nyt. Siellä on nyt kirkas kuvausvalo ja siellä on nyt tota potun pöytä. Se on muuten lujaa pöytä tuo. Se on koivu pöytä. Se on pitkä, tämähän on kato pitkäkin, tämähän on tämä pöytä, niin se on yli 2 metriä pitkä pöytä. Kamerasta ei erota varmaan kuin pitkä se on, mutta se on yli 2 metriä. 2 metriä on levyä. Ja näin pois päin. Onkos minä kertonut se, kun minun sukulainen oli kerran, niin sukulainen on toista sukulainen, niin hinannut se aatto ja tota... Se oli ajanut ja se oli sillä perässä tullut se hinannut sen aatto ja tota... Ne oli sitten ajellut ja tota... Sitten oli tullut tota... Sitten oli semmonen ajanut tulla jossain tielle ja semmonen alamäki tullut, niin tota... Se oli semmonen toinen sukulainen, niin yhtäkkiä huomannut, niin se on se rinnalla ollut tulossa se... Se aato, mitä se on hinannut, niin se on tuohon rinnalle tullut ja saanut kahtamatta mitään vittua, niin... Se on siellä ratis, se on siellä se hinaattava on siellä aatossa nukkunut siellä ratin takana vaan ja tota rinnalle ollut tulossa ja ohi ollut menossa, niin on siinä sen tilanteen minä olisin halunnut nähdä omiin silmiin. Minä en muista sitä, että onko se riikkaria huuattanut, että se on saanut jotenkin herätettyä se, mutta se on vittu ne rinnalla ollut tulossa, saatana, niin Periaatteessa on aika kuumottavakin tilanne, jos on sattunut joku rekka vaikka tulemaan vastaan, niin vittu rinnalla tullaan saatana ja köys kiinni siinä, niin huhuu. Paikseffiä, kun on kyselty, niin en ole materiaalia suonut. Minä yksi päivä tunnin päivästi vittu aatossa, mutta ei vittu, ei tullut rosmoja saatana. Se on siinäkin, että se pitäisi just oikeilla aikoo olla kuvaamassa ja näin, että sehän vuottiin sen, että sitä nyt se rosmo tullut sen pyörän viemään, että pitkä sarjahan siitä tulee, että sais nyt ees yhden varkkaven nahalle, niin mutta se on siinä, että sillä pitäisi koko ajan olla melkein päivä. Sillä pitäisi päivä olla päivystämässä tulla jossain sitten. Että sitä saas kunnolla materiaalia kahto nyt tuossa jossain vaiheessa. Tässä nyt on kaikenlaista touhumista. Ensi viikolla alkuviikosta tosiaan, niin sitten tullu se remontti part 3, öljypohja laitetta, eli siihen öljypohja laitetaan. Sitten tuo venttiilikopan tiiviste vaihdetaan samalla. Ja Stefan tiiviste, Stefasta en ole varma, että onko se Stefan, tullaanko sieltä öljyä, että se nähdään sitten, että varmasti vielä, että sitä ei ole oikein tuosta pystynyt, kun ei ole yllällä aato, niin... Mutta katsotaan ne öljyhommat sitten vuorot. Kaikki kuntoon ja näin poispäin. Ja sitten ensi viikolla minä käytän... Ja sitten käytän ensi viikolla käytän sitten sen jälkeen vielä leimolla. Leimolla käytän aattoa ja katsotaan, että... Meneekö Mersu ykkösellä läpi? Nämä on jännittäviä hetkiä. Mutta jos minä nyt ajattelen näin, että... Jos minä nyt ajattelen, että se on joulukuussa viimeis katastettu. No on siinä joku kuukkas männy, mutta ei siinä ihmetä oo. Ei oo ihmetä, että tuota, jotta pikku kuluvata ossopapula männy, jotta niveltä sun muuta, mutta en oo. Kyllä minä uskon, että se aika lähellä on, että se kyllä läpi pakastaa, mutta... Siinähän tuo ensi viikolla se... Hei! Nyt hiljaa, Bruno! Kärpänen niin lentää pihan, niin Bruno mölyvää tuolla. 25.10. oli tosiaan se Kuopion miitti Kuopiossa ja Kulttuuriareena 44, kun se nyt on se paikka.
Ja se taas kesti tuolta 5-11 asti. Elikkä ilta 5-11 asti. Kestää se tapahtuma ja tuota sinne vaan sitten kaikki. Siellä on tosiaan sitten sitä energiajuma-uutetta ja tarroja on ja katsottais vaikka vielä jotain muutakin, mutta niitä ainakin. Jaskastahan on kyselty, että siellä on Jaska tuolla yllällä. Ihan ylimpänä on Jaska töitä pystyssä. Mitä Jaska? Jaska on ruvennut nyt opettelemaan laalamaa. Jaska on laalua ja ruvennut opettelemaan, että kohta se laalaa. Laalappas. Yksi näistä linnustahan osaa vihellyttä näin. Vieläpä. Vielä. Tuolla on tuos yksi lintu saatana, niin se on perkele, ne on munaan tehnyt tuos tuonne. Se on munno. Se on haatomassa munno tämä apina tuolla. Helvetti. Vittu tuosko ne on tekemässä tänne munia. Kohta tullaan tuos yksi saatana vinkuja tänne. Nyt perkele lintu. Katsokkeen, kato. Se ruppee tuo lintu tuollaan keinumaan. Katsokkeenpa miten se keinuu. Ja kato puolustais sen tuohon männään lähelle, niin vittu se hyökkee silmään kiinni. Vittu hyökkee tuo lintu pieleen ja nokkii silmät piästä. Eipä oo mukava. Eipä oo sitten mukava, kun ei oo silmiä. Jätettävä linnut sinne, vittu. Joo, siellähän alkaa tuokki. Siellähän alkaa tuo vesitornikin olla valmis. Ennen on tuossa vitu allalla ennen tuota telineitä jäljellä. Sehän siitähän tuli vähän niinku uudemman näköinen. Ne on ne ukot, kato hiekka puhaltanut sitä koko kesän tuossa ja spreillä muolanneet. Tikkun värisilmästä kyllä neljä rekka aatallista meni spreemuolia. Ihan hyvää sitä tuli. Eipä mulla tähän torstapäivän tämän kummasempia ole, että ciao!